Raaka-aineiden tulee olla kylmiä. Jauhelihan lämpötilan on oltava alle plus kaksi astetta. Tärkeää massan valmistuksessa on, että se tehdään mahdollisimman nopeasti, ettei massan lämpötila pääse nousemaan. Jauheliha, korppujauho, vesi, sipuli, kananmuna, suola, mausteet. Valmiiksi punnitut jauheliha, sipuli, suola, mausteet ja kananmuna laitetaan sekoittajaan. Sekoitetaan muutamia kierroksia, että aineet sekoittuvat jauhelihan hyvin. Vettä lisätään massaan vähitellen. Myös korppujauho lisätään vähitellen, ettei se jää paakkuihin. Kun kaikki aineet on lisätty massaan, annetaan massan sekoittua muutamia kierroksia. Sekoittunut massa ajetaan ulos astiaan, joka siirretään kylmien.